Oh yeah, ja tervetuloa urheilumiehen pariin vielä sen viimeisen kerran tänä kesänä. Koko kesä on painettu, niskaverellä raadettu ja tässä sitä nyt ollaan. Jäätelöllä, Mango Melonilla ja Lasse Riitesuon kanssa. Terve Lasse. Terve. Sait ton juononkin veettyä sitten. Aika helpostikin. Tässä jaksossa käydään nuo kesän maukkaimmat palat läpi ja vähän muutakin. Mites Lasse, miltä se tuntuu olla Keski-Suomen ylivoimaisin huippu-urheilija? No eihän se helppoa ole. Kyllä siinä päivät menee reenatessa ja ei tukiaisiakaan ei tule niin kovaa hommaa se on, mutta kyllä niin kuin tuloksesta näkee, niin kyllä on niin kuin kantanut hedelmää toi työ, mitä on tehnyt. Mikä niistä oli se ehkä kaikkein rakkain laji, mitä tänä kesänä kokeilit? No kyllähän niitä rakkaita lapsia on vaikea laittaa mihinkään järjestykseen, että ketä eniten rakastaa, mutta kyllä se uimahyppy ehkä oli lähimpänä sydäntä juuri lajin helppouden takia. Mun mielestä on se hienompaa aina kuin junnuna oli hyppimästä, mitä enemmän niin vettä lensi. Niin onko se nyt niin päinvastoin, kun oikeasti hypätään? No se on kyllä ihan päinvastoin, että mitä vähemmän niin veteen menossa roiskuu vettä, niin sitä paremmaksi se arvostellaan. Aivan. Mä eilen kattelin jotain kiinalaisia, niin vaan tuli semmoinen kupla siihen, kun ne meni. Onko se hyvä juttu? Joo, no se on just se kaikkein paras juttu. Eli mulla niin tulee... se just pitäisikin olla. Joo, eli mä teen tosta sen voltin ja sitten se kupla vaan tohon. Joo. Aika helppoa, mun mielestä. Ja pidä kiinni siitä kerästä. Laita pää vähän, leuka vähän lähellä pintaan. No niin, pidä kiinni. No siis sä saat hyvän veteenmenon, kun sä laitat toisen käden näin ihan niinku tasaisesti ja toisella kädellä siitä niinku päältä tiukasti kiinni ja sitten kyynärpäät lukkoon tiukaksi. Mihin laitaanko se niinku tänne niinku? Joo, niinku korviin. Olkapäät puristat korviin kiinni. Joo. Otas uudestaan. Ai kun se näyttää hyvältä, kun ihminen osaa hallita kroppansa noinkin upeasti, mutta mites Lasse, kumpi se oikeasti sattuu enemmän? Hypätä kolmosen vipiltä selälleen vai saada potku päähän? No molemmat kasvatti ihmisenä mua. Mutta siis mikä potku? Tää kun maitoa jois. Sano se. Maitoa jois. Joo, Lasse oli ihan... Tuo notkeus vähän Lassella semmonen heikko puoli, että sillä mä nyt taisin vähän pärjätä sille tässä matsissa. Niin, sähän kävit Naamat-festarilla muokkaamassa Peitsamon kapoa, niin siinä oli vallan mainio urheilumies. Tennismiehiä tarkalleen ottaen taas Kari ollut. No Karihan oli viimeisen päälle tennismies, oikein niinku kuumaverinen tennismies. Jos totta puhutaan, niin olisi vaan ihan mukava nähdä, miten Karilta karvapallo lentäisi. Tenniksestä kun puhutaan, niin 80-luvun alussa tennistähän ei saanut pelata kuin pikeepaita päällä. Valkeassa pikeepaidassa ja valkeissa pinkeissä sortsissa. Nykyään sitä saa pelata vaikka munasillaan. Miltä tuo oikein vaikuttaa? Pitäisikö olla niin, ettei tennistä saisi pelata kuin valkeassa pikeepaijassa? En mä tiedä. Jokainen pelaa sellaisissa releissä, missä viihtyy, mutta että kyllä tenniksessä mun mielestä sellaista tietynlaista hohtoa on ja saa olla. Että on se vähän niin kuin tekstiiliurheiluakin, että on kiva ostaa joku tyylikäs tennispaita ja mennä aurinkoisena päivänä pelaan tennistä. Että se on jotenkin niin kuin aika makeetakin. Siinä sitä juniorilupaukset urheilumiehen mallia. Mutta mites Lasse, ootko kattonut olympialaisia? Oon kattonut kyllä, että 8 lajissa mä itekin pyrin sinne, että yhdessäkään lajissa ei kelpuutettu. Ihmettelen kyllä, kun on tämä menestystä kattonut, että kyllä mä ainakin Phelpsin verran olisin siltä mitalleja tuonut, mutta kun ei kelpaa, niin ei kelpaa. Et ne ei ollut ehkä nähnyt tuo urheilumiestä. Olisi pitänyt laittaa toi menemään etukäteen kasetti sinne päättäjille. Ja Niemi Nikkola tietää sun puhelinnumeron? Tietää kyllä. Oon ollut tekstiviestiä painunut sille nyt koko loppupelästä ajaa, että saa nähdä, että soitteleeko. Aivan, urheilumies on myös huolestunut olympiamenestyksestä. Ja meillä pitäisi olla langan päässä asiantuntijamme Juhana Konttinen. Oletko Juhana siellä? Joo, kyllä täällä Konttinen on, langoilla ollaan. Onko Juhana kelejä pidellyt Kuopiossa? Kuopiossa on pieni sateen uhka, ehkä 56%, mutta aurinkoinen sää, aivan kuin Ateenassa.
No miltä ne on kisat näyttänyt Kuopion näkövinkkelistä? Kuopiosta käsin synkät pilvet ovat kuitenkin suomalaismenestyksen yllä hiipineet. Asiantuntija Juhana Konttinen, suomalainen mitalisade, niin siitä ei voisi edes sanoa, että se olisi edes pientä ripeksintää. Juhana, missä on oikein vika, minkä takia Suomeen ei ole mitaleja tullut? Mielestäni kyseessä on kansakunnan muisti. Se pätkii pahasti. Talvistassa, jopa Suomen sodassa olleet ja heidän sodan jälkeinen sukupolvi osoitti urheutensa urheilussa. Nyt sukupolvi on vaihtunut. Urheilijoille olympialaiset eivät ole urheuden osoitus. Se on peliä ja leikkiä. Missä ovat urheilumiehet? Ovatko he kenties trikotehtaan mallinukkeina valmiita kohtaamaan saman, minkä Lasse Vireen kohtasi, kaatui, nousi, voitti. Siinä oli todellinen urheilumies, menestyjä. Missä ne ovat nyt? Eivät ainakaan Ateenassa. Olen hyvinkin järkyttyneenä seurannut nykyurheilun tilaa. Kiitoksia asiantuntijamme Juhana Konttinen ja minä päästän sinut takaisin löylyyn. Kiitos. Minulla onkin tuossa juuri sauna valmiina. Kiitoksia vielä kertaalleen asiantuntijallemme Juhana Konttiselle. Onneksi voimme katsoa nyt kisat huojentuneena loppuun, mutta mites tuo miekkailu? Miekkailu oli kyllä miellyttävä laji. Vasenkätisyys tuotti pieniä ongelmia siinä, että sen takia se ensimmäinen matsi ei kulkenut niin kuin piti, mutta se meni kyllä pääosin erittäin hyvin. Siellä on sellainen teippi, mikä suojaa kaulan aika hyvin. Kaulassa missä tämmöisiä näitä suojavälineitä, että jos piste tulee tuohon, se liukuu tonne, niin täällä on tämmöinen niin polvipaidan kaulus, että se pysähtyy tonne sitten. Se ei nouse tonne ylös. Ja sama, jos olisi vielä kättä tosta, täältä ei pitäisi paljastua tässäkään tilanteessa kylki vielä, vaan nohus on niin pitkät, että sulla riittää se suojaa. Mä oon kyllä pirun hieno. No joo, mä oon samaa mieltä, harva muu on ollut, mutta oikeesti nää aina jokainen oman mallinsa mukaan vähän painelee ja muotoilee tätä. Mä ravistan vähän päätä. Koetapa sitä eteenpäin nopeasti. Ei siinä ainakaan tipaha ihan se kauhean napakkakaan on, mutta... Minä sentään käyn kalastamassa. On se Perini Eerikki siellä varmaan pian tulossa, mutta vaikea sanoa. No esimerkiksi kun jatkoaikaa lukee, niin siellä kannattajien päiväuni olisi, että Perin toisi mukana esimerkiksi Martin St. Louisin. Mitä uskot, onko pistepörssi voittajalle kysyntää muuallakin? Mä luulen, että jokainen seura maailmassa haluaa hänet pelaamaan. Että Jypi on pieni seura vielä sekä Suomessa että muualla Euroopassa, niin mä luulen, että ei niillä ainakaan rahkeet riitä varmaan tuommoista kaveria palkkaamaan, mutta en sitä koskaan tiedä, jos kaveri saa puhuttua toisen kaverin mukaan, niin kaikki on silloin mahdollista. Mites nämä Jypistä lähtöisin olevat pelaajat, Ahonen, Piilman, nyt etunenässä, niin onko niiden tekemisistä minkäänlaista tietoa sulla ainakaan? No mulla on semmoinen käsitys niiden poikien kohdalta, että kun ne on pelannut AHL:ssä ja AHL ei mene lakkoon, eli ne saa pelata silloin siellä AHL:ssä, että mä luulen, että ne kaverit meneekin sit sinne takaisin ja pelaavat sitä AHL. On pojat siellä, hei! Tip! Kato, tossa menee. Ei se on, kato, on se siellä kiinni. Ei se karata. On se siellä kiinni. Oi, kato. Tämähän nyt oikein kunnon lähikuvaa siitä. Noin. Vaan kalamies on kalamies. Meille on tullut koko kesän ajan ihan älyttömästi palautetta ja on tiedusteltu useampaakin otteeseen muun muassa, että onko Lasse oikea ihminen vai tietokoneella tehty animaatio? No? Minä olen Lasse. Maistelkaapas sitä. Jos se eksy matkalla, ne hyytyy ainakin. Et se on ihan, uskoisin näin, että se on tuolla ihan kontalla jo tuolla takakarteessa. Et se vaan kun kamera kävi tässä alussa, niin se on tietysti mainossekunnet pois.
Olet vähän liian kovaa alku. Ole pari minuuttia nopeampi toi eka lenkki. Toinen taas mennä siihen 4 tonnin vauhtiin. Toinen meni 2 tonnin vauhtiin. Hei. Pikkusen joutuu vedä joko treenaan kuntoon tai sitten pitää jakaa voimat vähän paremmin, mutta ikinä en ole välille jäänyt. Mites Kalle, tarvitaanko mua enää ensi kesänä, kun sä voisit itekin tehdä noista tuntit, kun mä oon kuullut, että sä pyyhälisit 100 tuossa 15.82 yksi päivä. Pitääkö paikkansa tää? Vasta tuulen ja vesisateessa 15.82 on vaikea juosta kovaa. Aika kovaa aika. Miten se kuula on kanssa irronnut aika hyvin? Onko parantunut tulokset? Niin tunsin suorastaan kuinka tuuli tuiversi korviani ja heilutti takatukkaani. Kuulakin lentää. 8 on varma. Mitä Miska uskotte, että nyt ei ihan tonne aidalle asti mennyt 20 noin mun työnnöt, että mikä siinä on oikein niin pahin virhe oli? Tekniikassa luultavasti, koska voimaahan riittää. Niin mä olisin sanonut kyllä sitä voimasta, että niin sulla on penkki varmaan joku semmoinen 80 mä veikkaan, että ei sen tarvitsisi niin 200 kiloa lisää penkkiä, niin kyllä se olisi tuonut jo semmoisen ehkä 7 metriä ja sitten jalkakyykky sulla on varmaan joku 90, niin siihen olisi tarvinnut semmoinen 250 kiloa lisää, niin kyllä se olisi auttanut paljon. Sen lisäksi olisit vielä osannut työntää sitä. Niin, eli tässä nyt ei siis puuttunut kuin 200 kiloa penkkiä esimerkiksi, se kokonainen kuulantyöntötekniikka, eli ei paljon mitään. En viittinyt ruveta tonne pitkä matka palauttaakin. Yes! Janne, teillä on tänään joukkuekuvaus. Minkälaisella poseerauksella meidän oikein lähtee kuvaan? Kyllä mä luulen, että täällä naamavärkillä se ihan perusjuttu on se ainoa ja oikein. Mutta katsotaan mitä saadaan aikaisemmin. Näytä tälle kameralle joku semmonen ihan perusposeeraus. Se on ihan tiukka. Ja tällä mennään. Tällä mennään. Näin. Ja tästä mennään sitten jälleen kerran pesäpallokentän laitamille. Osta Urheilumies T-paita. Kympillä. Urheilumies T-paidan tarjoaa RI-tuote. Mä olin joukkueessa, meitä oli 2, ketkä ei ollut tehnyt maalia. Pääsin vetää pilkkua. Mä vein ylärimaa. Mut oot tehnyt maalinkin. Se oli ruuhkasta. Lakasin. Mitä paikkaa sä pelasit? Mitä paikkaa pelasit? Sivutuki. Tää on tässä. Urheilumiestä seuraavan kerran joskus tulevaisuudessa, mutta tämän kesän osalta nämä leikit on leikitty. Lasse, miltä nyt tuntuu? En olisi ikinä uskonut, että noin kovaa pitää vetää näissä karkeloissa. En minäkään.